niin, nyt ollaan palautettu tuolta brittireissulta. Tuli vallotettu sekin saarivaltio. En tiedä. Oli se vähän semmoista, muutama kerran meinasi jäädä auto alle. Ei siellä oikein se johdonmukaisuus, ei ole niiden valttikortti. Ja tota noin, niin kaikille julleille, jotka ehkä, niin kuin, jos ette ole käynyt Britteen saarelle ja olette miettineet, että kotomaasta ei löydy mieli tiettyä, niin ehkä se ei ole se mesta, mistä niin kaikista mukiin meneviin pilyille ei ehkä löydy sieltä. Mutta tota noin, niin nyt ollaan palattu kotomaan kameralle ja testivideot jatkuu ja tultiin tähän hyvän illan päätteeksi niin toveri luo ja hän oli tarjota kaksi vaihtoehtoa, joista toinen on mulle ja toinen on hänelle ja tehdään tästä vähän teasyvideoa taas kerran. Tota noin, niin mun täytyy vähän tutustua näihin. Kopparberg Special Brev Super X Strong. Se on X Strong 10. Mä en oo koskaan nähnyt tölkkiä, missä on näin iso toi prosentti. Se puhuu tämän vaihtoehdon puolesta todella paljon. Tässä on niinku luotettu enemmän tämmöisiin perinteisiin esteettisiin arvoihin, että niinku antaa sen niinku logon tämmöisen tota arvokkuuden ja ylevyyden puhuu puolesta Arboga. Nimikin on vähän aika paljon hienompi kuin Special Brev. Mutta tota, on täälläkin 10.2 itse asiassa. Ensimmäinen huomio painottuu siihen, että tämä merkki, missä on tuommoinen miehekäs louhia, mainostaa näin isolla sitä, että se on 10% Special Brev. Ja sitten taas tämä merkki, joka luottaa enemmän tähän omaan perinteikkyyteensä ja tämmöiseen hienostuneisuuteen, niin ei laita sitä semmoisella kilometrin kokoisella fontilla, mutta on silti kuitenkin styrkimpi. Kumman mä valitsen? Mä otan tän. Tää on karkee. Tää on mauton. Sen takia mä valitsin tän. Kameraassistentti aivosta. Ja ääntä kohti. Jos sun pitäisi lähteä kuvailemaan tätä makua, niin tää olisi semmonen, tota että jos semmonen paatunut olueen juoja rumemmin sanottuna teeku, niin, tota noin, niin jos se olisi juonut 10 lapparia ja sit sen jälkeen ei olisi käynyt vessassa kertaakaan siinä aikana ja sit se keskittyisi todella kovaa ja puristaisi virtsarakostaa ulos sen kaiken, mikä se on juonut, niin se maistuisi täältä. On tässä poveri, en mä sitä sano. Mutta maku on kyllä vähän sellainen epämääräinen. Että niinku poverista ja semmoisesta niinku rujuudesta, niin sille pisteet, mutta kokonaisarvio on kyllä 2/5. Täältä.